यार तेना को शिरपुल का देगा बोलन vaga tuble juoksemme keven Tsukki, vaata takan leikkaviskaan ottais välillä. Kutsu. Mm-hmm. Tuble. Ja tee siis kohapäätselle auttiin. Kutsu, vaata tälle, näitä tälle pyöre tuoma kihakaan. Ja kutsu, pyöre. Super. Tuble, Kevin, tuble. Mm-hmm. Boom. Se oli sinun viskamisen peale. Kõigepealt vendoid kormandus keven, siis viska talle.